Naaraita. Oli jotakuinkin tällainen ääni, että vuoristoissa elävät sellaiset eläimet raapa ja lintuja näkyy ympärillä. Muun muassa sellaiset elikotuit, ruismaatiainen ja teisko. Teisko elää lähinnä pienruoalla, jota löytyy maasta. Se on esimerkiksi sellainen pieni eläin kuin tari ja mereneläimistä mainittakoon kaloista tällä lailla, kuten väyne ja syntyvävä ja sanottakoon vielä näistä suurpetoeläimistä, joita täällä liikkuu. Nelinkontin
Ja kun saavun lähelle, ne juoksevat kaksin jaloin. Juoksen siinä vaiheessa karkuun, kehotan samaa kaikille muille. Mutta esimerkiksi sellainen eläin kuin lauste. Se tuo mukanansa, jos sellaisen näkee, niin hänen se yhden lausteen seurana tulee monta laustetta perässä. Ne syövät kaikki rääppeet, mitä jäljelle jää henkilöstä. No, otettakoon sitten luonnonhelmasta vielä yksittäisiä lintuja. Nämä linnut, kuten tilvi ja pävi, niin nämä linnut ovat erittäin ahneita. Luonnossa olen kyllä elänyt hyvin pitkään elämässäni. Toisin kuten väitetään, en ole Jukka, miten kauan tarvii tehdä vielä? Miten kauan tarvii tehdä vielä? Jukka! Vapaamuurareiden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkeiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa, älä kerro kenellekään. Tarviiko Sannisen lypsyä tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädet ja raaka työ. Erkki Armas, vaikeudet lyö. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut UFOjen sieppaamaksi? Tai nähnyt UFOista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ryn kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245283 tai lähettämällä yhteistietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, Koivistankujan 4 92500 Alivieska. Metsäleikkari kansan kaikkiin tarpeisiin. Amisauto K.Y. Pidärykkimääntien 82 49212 Nuujuntavaara. Amisauto K.Y. Ajaa edestä ja takaa. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa Alivieskan tien varrella. Tervetuloa hakemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Onko kutinaa karvaosastossa? Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta Pubisilla häpytäiden poisto tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Pubisilla häpytäiden poistaja. Pubisil, häpytäis veksi. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut UFOjen sieppaamaksi? Tai nähnyt UFOista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ryn kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245283
tai lähettämällä yhteistietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan ufokontaktit ry, toimittajankuja 4 92500 Alivieska. Ei uudopeiskaralinenkat! Sun tosi koratasliksit! Älä jää sutimaan paikallesi! Vaan tilaan nyt! Missä auto KY? Ajaa edestä ja takaa! Onko kutinaa karvaosastossa? Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta Pubisil häpytäiden poisto tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Nevestä tuttu kauniit rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamokko ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Kylän fiiliksen ralliratti 349, lisämittarit 299, seosmittari 549. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Onko kutinaa karvaosastossa? Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta Pubisil häpytäiden poisto tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Pubisil, häpytäiden poistaja. Pubisil, häpypäiseksi. Eikä kiesis enää käännä päitä huoltiksella. Ei hätää. Tilaa uudet korisarjat meiltä. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Lujaa laatua lasikuidusta. Suomi-Mongolia seura juhlistaa munttipäivää.
Joo. Oh. Oh.
Pohjanmaan suunta tietysti startteja, jos muuta soittaa pitää. Mutta joo, otetaanpa jo ensimmäinen soittaja. Kuka siellä? Masa tässä moro. Kuuntelin teidän tunnaria ja se on kyllä aivan epäviressä ottaa mun sävelkorvaa nyt niin pahasti, että melkein vuotaa verta terykarvoa kalvosta, että mikä tää homman nimi nyt niin on? Senhän on laulaneet Aliviiskan sotaveteraanit. Oliko jotain sanomista heidän laulusuorituksesta? Ai jaha, että sotaveteraanit. No joo, ei sitten mitään. Otetaan seuraava soittaja. Kuka siellä? No, Joukko Solamummu tässä terve. Terve. Semmoista alkoi vaan soittamaan, koska minua pelottaa. Mikäs teitä pelottaa? No ne äänet. Mitkä äänet? Ne äänet, joita minä kuulen. Niin siis mistä kuuluvat äänet? Se onko ne nuo mopopojat ajelee niillä mopedeilla. Ja kokoontuu tuossa kylällä aina. Ahaa. Ja niistä kuuluu niin hirmuinen ääni tuonne sinne rällä ja pyörii menemään. Oras on fleetari täältä korjaamolle. Se sun tilaus, niin... Sitten terveisiä kunnantalolle, että vois vaikka kieltää kokonaan nämä mopot, että eikö... Tuskinpa kieltävät. Ei Suomellakin semmoista taida mitenkään sallia. Ei kunnan päästä kestänyt valla kiertämällä. Ei tämmönen pelivetel. Et siis oo yhtään koittanut porista näille pojille. Ei, se on joka iltanen siellä on. Ja monasti on päivälläkin. Liekö koulussakaan edes käyvät. Ihan täysiä räkänokkia koko joukko. Näin se on. Joo, voisin teillä terveisiä lähettää. Eli Tertulle. Se voisin lähettää Ailille. Ja sitten vielä Kertulle. Ja myöskin Railille. Ja sitten jos kuule Isto on kuulolla Istolle. Kyllä sinä varmaan oot kyllä tähän aikaan nisupöydässä kovasti kahvia juomassa. Ja sitten vielä tietenkin Raimolle. Ja nyt kun näin joulukin kolkuttaa, niin voisin vaikka laulaa semmoisen laulunkin, että joutui harmaa taika ja Nyt taisi tulla joku tekninen häiriö. Yhteys yllättäen katkes. Voi harmin paikka. No eiköhän siinä tullut kuitenkin jo kaikki olennainen. Otetaanpa siis se seuraava soittelija. Kuka siellä? Joo, kun Jorma on Markku tuossa perillä. Tuolla matkastusporukasta hän tuotiin Laasilla ja tulipa 6 vuotta sitten semmonen juttu, että se on kuulemma tehty niin, että metsästäminen, oli ne sitten hirviä tai mitä hyvänsä elukoita, niin nyt metsästäminen singoilla ja jälkiheittimillä ja muilla tämmöisillä, niin se on jumalauta kielletty. Ne on mennyt sillä ryhtissä saatana päättää tämmöistä ja nyt kun Suomikin liittynyt EU:hun, niin voi jumalauta. Meitähän on tuolla lailla määräillä ja
Nääkö ruukaat metsästää liekiheittimellä ja singoilla? En minä sillä, että minä itse sitä tekisin. Katsoppa, kun mä ite tykkään kyllä kuitenkin syödä sitä lisää. Ja siihen pitäisi tuohon pakastaa kaistua. Hei, olen Simo Kumppi. Kyllä, tää on niin mahdollista, että haluaa tehdä. Kupi tyylittää. Eikö tuo ole aika äärimmäistä mettästäminen tommosella vehkeillä? En minä nyt sano, että äärimmäistä, tai se on sitten tasan niin äärimmäistä, kun tää meidän kulttuuritalo Suomessa on. Ei sitä saa kuttaa risteliherraa sanomaan, että mitä me täällä tehdään. Ja jos se tällä lailla halutaan mettästää, niin se on ihan aika sitten näin. Tasan niin äärimmäistä, kun täällä meillä täytyy hommat mennä. Poikien kanssa laululla juteltiin, jos tämä homma ensin jatkuu tarvittaa, niin perkele vastaa siihen ja pistetään paskaksi koko Rysseli. Ei, mulla tämän kunnan päätä. Tässähän nyt on jo. Sitten kuulekin mietittävää. Ai. Tämä ääni ei suinkaan tullut ruokakellosta. Nyt alkaa Pokahjon studio. Pahoitteluna kaikille nälkäisille. Viisas koira. Olipa kerran koira, joka oli omistajiensa mielestä viisas. Jos tälle komensi, että istu, niin tämähän sitten istutui miellyttääkseen omistajiaan ja saadakseen makupalan. Ja jos tältä tassua pyysi, niin sitäkin se osasi tarjota. Ja taas sai makkarat